Niin sun hiusten väri tulee olemaan... Hei, hei, multa loppuu elämästä moti. Niin kuin ehkä tiedätte, mulla eikä Ollilla ole papukaijoja, joten me matkustettiin mun pikkuveljen luokse, jolla on 3 sellaista. Mä ostan 500 euron auto ja pistän tämmöset sinne penkeiksi. Okei. Okay. Viimallaan tultu. Siis kun sä sanoit, että tää on niinku tämmönen hylätty talo, niin siis kyllä, tää on kirjaimellisesti. Tää on oikeesti hylätty talo. Ootteko te henkisesti valmiita menee sisälle? No niin, tää on yhtäkkiä hylätty talo video. Niinkin. Se vähän lämmin kusi. Tässä on entisöity tää lattia ainakin. Kyllä tämä näkee, että mies asuu täällä yksi. Ja se, että isä on lähtenyt maita kauppaa, eikä koskaan tullut takaisin. Mitä siellä tapahtuu? Miksi tuossa on reikä tuossa ovessa? Onko se... Kuka tuossa on tuossa keskellä? Se on ykä. Se on ihan perseestä. Kenen käsiin me nyt? Se, joka tulee ekana ulos. Okei. Okay. Mitä me tehdään, jos näin tuu ulos? Mitä jos näin ei päätäkään? No... Sitten me lähdetään Lil Petsuu kauppaan ja ostetaan sitä hamsteri. Ai jumaa. Ehkä nää on joku papukaijakuisku. Joo. Ne ei tuu ulos. Ne ei vaan, ne on siellä nyt. Tää homma toimii siis silleen, että meillä on valkoisia lappuja, johon kirjoitetaan Konsta, Olli ja kolmantena vaihtoehtona on molemmat. Eli jompikumpi tai molemmat joutuu värjäämään hiukset. Jos noi papukaijat nyt siihen suostuu, kun ne ei tuu ulos tuolta häkistä. Ne vähän ujostelleen. Eli siinä on 3 vaihtoehtoa. Mä isken siihen pötkylän, niin ne ehkä kiinnostuu. Eli vasemmalla olen minä. Oikealla on minä ja keskellä on brunetet vai blondit. Eli molemmat. Temaarit vai persut? Molemmat. Ne kattelee vähän. Ne kattelee. Jep, ne analysoi. Nyt näyttää siltä, että kohta saattaa tulla joku pihalle. Tää on suorastaan jännittävää. Toto tulee. Jep. Jäbä tulee hoitaa homma. Ja nyt nää alkaa uskaltautua. Kyllä ne kohtaa juoa ton ruoan tossa pöydällä ehkä. Niin. Se on sitten, että kumpa ne pitää enemmän ruokana meitä vai noita mitä se on pöydällä. Kuulostaa ihan Nissanin jarrupallot. Mut joten päättää, että Ollilta varitaan hyvin. Tänään se ei tuota. Juu, se haluaa, että me sinä eilen. Hei. Syökää ruokaa. Siinä oli Konstan lappu siinä, että onko se on tuolla sitten. Se oli kyllä Jusun päätös nyt. No linnut vissiin pelkäämättä sen verran, että me lähdetään tästä huoneesta kokonaan pois ja tänä kamera tuohon Jusu toimii houkuttimena. Jusu on vähän niinku se meidän iso tissinen nainen nyt tässä hommassa. Tässähän kävi just niinku ei pitänyt käydä. Eli papukaijat päätti alkaa trollaamaan, eikä ne suostunut mennä lähellekään näitä herkkupaloja. Ja meidän juna oli lähdössä pian takas Helsinkiin, joten oli pakko keksiä varasuunnitelma. Joten me annettiin päätösvalta Mikrolle. Eli se kananmuna, joka räjähtää nopeiten, päättää, että värjätäänkö mun, Ollin vai molempien hiukset. Ja sekuntikellon viimeinen numero päättää, että minkä väriseksi. Papukaijat ei halunnut, että jomman kumman hiukset värjätään, joten nyt päätösvalta on siirtynyt toiselle lintulajikkeelle. Käytiin Tiimarissa ostamassa tällaisia erilaisia eri värisiä lappuja. Tiimarissa? Eikö mennä konkurssi varmaan 15 vuotta sitten? Nämä on nyt vähän haaleita nämä värit, mutta tästä niin kuin saa perusidea. Hei, musta puuttuu. Ensimmäisen suorituksen saa tehdä Olli. Ollin muna. Sitten. Se on älykkyystesti. N-Y-T. Harvinaisen jouluinen tunnelma. Jep. Tää on niinku joulukinkkua ottais. Oi saatana! Tulee säikäin. Kannattaa nyt varmaan pyssäyttää. Okei, se selvis minuutin 2 sekuntia. Mikäli Ollin muna tulee olemaan heikoin, niin sun hiusten väri tulee olemaan violetti. Ei vittu! Ei! Seuraava on minun muna. Tää on hyvä, että se lukkee tää Konstan ja ei unohda, että kenen muna sinne menee. Kumman muna kestää kauemmin? Eli jos mun muna räjähtää ennen minuutti 2 sekuntia, niin se tarkoittaa sitä, että Olli ei voi niinku joutua värjäämään. Paitsi jos se molempien muna, yhteinen muna, räjähtää nopeammin. Toivottavasti. Oi vittu! Siinä kauan nokka tuis. No sammuta nyt vittu se. Vieläkinkö nää grillaat sitä siellä idiotti? Miten? Äijä alkaa puhumaan tuossa. Niin jotenkin vittu esittelyä tekemään yhtäkkiä tää. No kyllä mä olen, että se kestää kauemmin kuin 39 sekuntia. No vittu, näköjään ei malttanut olla tulematta.
Hei, tiedätkö mitä mä edes tajusin? Mm. Totta kai se ensimmäinen muna kestää pisimpään, koska tää mikro on nyt valmiiksi lämmin. No harmi. Eli se tarkoittaa, että me molemmat joudutaan värjäämään meidän hiukset. Ei vittu. Okei, eli 39 sekuntia oli mulla ja vika sadasosa on 8. Tosi oli, että Jusu saa päättää. Sininen. Joku muu. Ihan hyvä, mutta sanoiko toinen? Okei, eli toisin sanoen mä joudun pakostakin värjäämään hiukset. Mutta tämä muna selvittää, että pitääkö myös Ollin värjätä. 2:50 mä oletan, että tuo täyttyy kokonaan. Noniin, mennään. Eli sen pitää kestää 38 sekuntia. Jos kestää sen aikaa, niin Olli on turvassa. Mä tulen paskaus. Räjähtääkö se vai eikö se räjähä? Jaa, räjähän se taino räjähtää. Come on, räjähä. Eikä räjähä. Räjähtää se. Eikä räjähdä. No ihan varmaan räjähtää. Jaa, eikä räjähdä. Räjähtää. No, perkele! Ei varmana ollut. Näytä. Yes! 34 sekuntia! Ei mitään. Mitä se tarkoittaa? Mikä mä en tiedä, miksi mä hurraan, kun mä en joudu itekin värjäämään. Vahingon iloinen ihminen, ymmärräkö? Mm. Ja sä oot itekin yksi vahingo, niin vittu, onko hauska? Mikä on 6? 6. Haluatko sä tietää, mikä on 6? Mikä on 6? Ei vittu! Millaisia mietteitä? Ihan hyvä väri, 5/5. Siis mä näytän tuolta vittu seinältä kohta. Mä vähän mallaan tuohon. Joo, kyllä se varmaan sulle sopii. Olemme tulleet Salon Virhoon. Pavianin kadulla. Tervetuloa kaikki muutkin. Pitäis tuo tukka aikaa niinku blondata vai? Tuleeko se väri suoraan sen päälle? Ei, blondata. Oh my god. Omasta mielestä niinku miltä sä näytät tällä hetkellä? Seksikkäältä. Seksikkäältä niinku aina. Oo. Sun kutkuttelee pikkusen tuolla. Mä näin vaan Eminemit. Itse asiassa Machine Gun Kelly. Tää lähtee seuraavaksi tatuointiliikkeeseen sitten vittu. Mä näkee. Ankan poika siihen. 3, 2, 1. Mä näytän siltä Malfoilta. Mä näytän siltä Harry Potter -pahikselta. Onks se pääsiäinen vai mikä? Mikä? Hyvä on. Nätti. Joo. Tytöt tykkää ihan varmasti. Laitatkaa DM Olli Littmanen. Ei, yks välikysymys. Mikä tää on tää pussi? Ei välikysymyksi. Sä näytät tuota semmoselle kouluruokalaa keittotäkiltä. Mä en siis tiedä vielä, että miltä me näytetään. Me mennään istumaan tuohon penkkiä. Rone ja Jenni vettää meiltä pois päästä nämä ja... Sitten... Sitten nää... Ei vittu, mikä vappuväri! Oi herra jumaa! Mä näytän Bart Simpsonista. Mä näytän Margelta. The Simpsons! Tykkääkö ne tosta Big Macista sitten enemmän? No, tykkää enemmän Hesestä.